Happitaavolla tässä on. Pieni happihyppely. Pakettia vaan pukkoo maailma. Ja nyt me lähdetään taas töistä. Oho, täyttäpäs AC pois päältä ja nyt käypään tuolla kaapassa käypään tuossa ja joo, ostin tuossa sikaflexiä ja sikaflexillä kiinnitellen niin kullinappan kiinni ja kullin kiinnitä amman nappan kiinni ja 2 tahtia öljyä ostin sitten. Sitä tullaan sitten tuohon moottoriin. 2 tahtia moottori tietenkin. Pysyisiköhän se kamera siellä? Kotona ollut. Tähän kuuluu jo koiran haukka.